Tuossa Samurai 40cc Extreme Viritys Part 7. Elikkä mä oon tehnyt tähän tankille paremman kiinni. Nyt se menee aika nätisti tonne. Joo. Sitten sitten mä oon yrittänyt saada tätä nyt vaan niinku toimimaan hyvin, että tässä on nyt sellaista käyntiongelmaa, että se röpöttäjä ei vejää kunnolla ja sitten välillä pois. Ja mä oon tapellut ihan hulluna tuo kaasarin kanssa. Tuossa on vakiona semmonen 4 millin kierteellä oleva suuti ja tähän ei löydy mitään suuttimia. Niin mä oon sitten muokannut se. Mä juotin siihen vakiosuuttimen kiinni semmosen M5 mutterin, niin tähän saa nyt laitettua Dellorton 5 millin suuttimia. Siinäkin oli oma ongelmansa saada se tiiviiksi se mutteri siihen, että se ei vuotanut se suuttimen kierteiden ohi. No sitten ilmeni, että tää ei virtaa tarpeeksi bensaa tuosta letkusta tonne kaasariin, että se aina pari sekuntia tuntuu, että nyt lähtee kiihtymään ja sitten se pouas, kun tuo kuivuu tuo kaasari, niin sitten mun piti porata se neulaventtiilin reikä isommaksi ja nyt ilmeisesti sen takia niin se ei enää pidä se neulaventtiili, niin tuossa nyt sitten tuluvii kaasaria. Sitten kun se lähtee niin huonosti käyntiinkin, se pitää aina tuo ryyppyläppä laittaa kiinni ja nykiä monta kertaa, että se räjähtää ja sitten aukaista tuo läppä ja sitten se saattaa lähteä käyntiin. Niin mä nyt sitten ajattelin, että mä laitan nyt paremman kaasarin. Mulla pitäisi olla tulla semmonen 19 millinen kiinalainen PHPG-kopio, niin mä tein sille adapterin tuohon, niin sillä pitäisi loppua nuo kaikenlaiset ongelmat ja pääsee kokeilemaan, että miten tässä on nyt vetuja. Eli tuossa on nyt tää kiinalainen PHPG. Tuonne se pitäisi mahtua ihan hyvin. Siinä ei ole muuta kuin tehdä tommonen adapteri siihen. Jälleen kerran pientä värkkäämistä. Se on jo ihan uskomaton määrä tunteja, mitä mulla on mennyt tähän pieneen romukassaan, mutta en tiedä mikä tässä kiehtoo. Kai se on niin hieno idea tehdä tämmönen Suomen tehokkaan tai ehkä jopa maailman tehokkain 40cc taskumopo.
sorvasin tämmösen holkin, mikä menee tähän kaasariin ja tämä sitten hitsataan siihen laippaan. Mä vaan oikein tiedä, että millä mä tiivistän ton väliin. Tuohon ei saa oorangasta, koska se ei mahu tonne sisään ja tuossa on jo niin ohut seinämä, että sitä ei voi enää isontaa. Ajattelin, että mä pistän tähän teflon teippiä ja sitten mä sahaan urat tähän ja sitten klemmarin. Se kiristetään klemmarilla sitten tuosta. Kokeillaan miten toimii. Kyllä se itse samalla vetelee, kun se kutistuu. Sehän meni nyt aivan vinnuun. No niin, nyt tuossa valmis teräksinen muukaula. Järkyttävää hitsisaumaa tuli. Kun tuo mun hitsimaski ei toimi, niin se on puoleksi sokkona pitäjä. Se on tuo Pilteman mikki vähän. Sitä ei niin helposti saa hyviä säätöihin, mutta kyllä tuo nyt välttää. Noin, no asennetaanpa tämä nyt kiinni siihen, laitetaan uusi kaasari kiinni.